No niin, nyt ajattelin tulla ihan paljas jaloin treenaamaan, kun on niin lämmin keli. 25 astetta lämmintä ja tuossa olisi tarkoitus treenata. Tuossa muuten näkyy mustelmia jaloissa, jotka on maasta vetotreenistä tullut. Että siinä kun pitää tanko mielellään pitää kiinni jaloissa, niin etenkin kun on raskaat painot käytössä, niin tulee sitten tämmöiset jäljet jalkoihin. Vaikka on housut jalassa, niin silti semmonen miinuspuoli maastavedossa se, mutta tuota nyt alkaa ulkotreeni. Tulipas vähän huonosti tuossa muscle upi, mutta tuli jonkunlainen, että se nyt oli enemmän tuommoinen yksi käsi kerrallaan muscle upi, mikä on yksi semmoinen progressio, mitä voi treenata. No niin, tulihan sieltä yksi ihan kunnon muscle up. Nyt tein vähän räjähtävämmin vielä, pyrin tekemään sen vedon, niin tulihan sieltä ihan hyvää toista. Tuo räjähtävyys on semmonen, mikä kärsii ekana, jos on niinku liian väsynyt kroppa, niin huomaa, että se on paljon tahmeempi. Et se on yksi merkki, mitä kannattaa kuunnella siitä, että onko pallautunut kunnolla. Niin just tuommoinen. Varmasti just painonnostoliikkeessä työntötempaus, niin tämmöisissä myös varmasti huomaa sen, jos ei ole kunnolla pallautunut, että se on vähän tahmempi se kroppa. Mutta joo, kiva, että tuli masolappi. Ja tehdään vielä muutama näitä ja sitten muita harjoituksia. Nyt minä teen tässä kaksi erilaista leuvanvetoa. Katsotaan, huomatteko eron tekniikasta. Ensimmäinen on semmonen, mikä on parempi tuota muscle up -treeniä ajatellen, ja toinen on sitten vähän enemmän semmonen podaustyyli niin sanotusti, että keskityttää vaan tuonne selkälihasten supistamiseen. Niin tässä on kaksi eri tappaa, jotka on molemmat yhtä lailla oikein. Mulla on leuvanvedon tekniikasta opetusvideo. Mutta katsotaan, huomatko tässä eroon näissä tekniikoissa. No niin, nyt on tämä treeni tehty
Ja tässä tuli varmasti päivän D-vitamiini annoskin, kun tuli tuossa auringossa oltua aika paljon. Tuossa pieni varjokohta tuossa oli, missä olin tauolla, mutta tuli aurinkokin varmasti. Ja sitten maadottumista, kun on paljasjaloin, niin en tiedä, onko se tieteellinen näyttö mitenkä vahvaa siitä, mutta sanotaan, että on semmosia terveyshyötyjä sillä, kun on tälle jalat paljana maahan kosketuksissa. En tiedä, onko totta vai ei, mutta tuntuu ainakin ihan kivalta välillä jaloissa. Mutta tämmönen video, kiitos katsomisesta ja palataan taas.